Moikka kaikille! Mä luin helmikuussa yhteensä 10 kirjaa, joista 6 oli äänikirjoja ja 4 fyysistä kirjaa. Mun lukukausi oli tosi hyvä. 7 niistä kirjoista, mitkä mä luin, oli 4 tähden kirjoja. Ja sitten oli 1, 1, 2 ja 3 tähden kirja. Ensimmäinen kirja, minkä mä helmikuussa luin, oli Kristina Vuoren Filippa. Mä annoin tälle kirjalle 1 tähden, koska mä en oikeastaan päässyt tähän kirjaan missä vaiheessa sisään. Mä luin ehkä ensimmäistä 150 sivua silleen kunnolla ja sitten selailin läpi sen loppukirjan. Mä oon tykännyt Kristina Vuoren kirjoista aiemmin ihan kauheasti. Mä tykkään siitä, kuinka se käsittelee historiallista Suomea noin 1400-1500-luvuilla. Musta on ihan hirveän mielenkiintoista oppia, että millaista yhteiskunta ja elämä siihen aikaan ollut. Tämä Filippa sijoittui 1500-luvulle ja se käsittelee tällaista nuorta neitoa, joka asui isossa kartanossa ja joka oli 2 vanhemman veljen holhouksen alasena. Mä ootin tältä kirjoilta paljon, mutta eniten mua häiritsi tässä kirjassa se, että siinä vaiheessa, kun Filippan ääni pääsi enemmän kuuluviin, se oli kirjoitettu siihen malliin, että ihan kuin hän olisi koko ajan puhunut Klausille tälle veljelleen. Eli siinä oli paljon minä-sinä puhuttelua, mikä mun mielestä on tosi tympeää luettavaa. Eli siksi 1 tähti. Seuraavana mä luin Vesa Haapalan runokirjan nimeltä Valekuolleet. Mä en ole suuri runokirjojen ystävä, enkä mä lue niitä kauheasti. Ja tääkin oli vähän tällainen luemastaan pienenä välipalana tässä. Mä annoin sille kirjalle 2 tähteä, koska se oli ihan mukavaa luettavaa, mutta siitä ei oikeastaan jäänyt mulle mitään ihmeempää käteen. Sitten mä kuuntelin 3 Claire McIntoshin kirjaa, jotka löytyi kaikki Storytellista. Mä luin ensimmäisenä kirjan Anna minun olla, jolle mä annoin 3 tähteä. Tää kertoo Annasta, joka on vasta saanut oman lapsen. Ja ennen tämän tarinan alkua hänen molemmat vanhempansa on tehnyt itsemurhan hyppäämällä samalta kielekkeeltä alle vuoden välein toisistaan. Musta tää kirja ei ollut kauhean sellainen perinteinen thrilleri. Tässä keskityttiin enemmän perheen sisäisiin suhteisiin ja erilaisiin konflikteihin. Tää oli ihan ok luettava. Annoin tälle tosiaan 3 tähteä. Tästä ei jäänyt mitään sellaista niinku suurta vau-efektiä niinku ehkä enemmän noista 2 muusta hänen teoksestaan. Mä luin tosiaan häneltä seuraavaksi, tai kuuntelin häneltä seuraavaksi sellaisen kirjan kuin Minä näen sinut, jossa nainen nimeltä Zoe Walker ajaa metrolla, junalla joka päivä töihin ja töistä kotiin ja selailee siinä samalla paikallislehteä. Ja sitten yhtenä päivänä hän huomaa oman kuvan siellä paikallislehdessä jonkinlaisessa treffi-ilmoituspalstassa. Ja hän sitten tietenkin alkaa ihmetellä tätä ja ilmoittaa tästä poliisille. Ja mua tässä tarinassa veti puoleensa erityisesti se, että tässä käytiin paljon hyödyksi internettiä ja ylipäänsä tuli sellainen todella nykyaikainen kuva tästä teoksesta. Vähän sellainen isoveli valvoo -tyylinen tarina siitä, että miten helppoa ihmisiä on loppujen lopuksi nykyaikana nykyteknologialla seurata ja miten vaikeita poliisin voi olla löytää näitä seuraajia. Mä annoin tälle teokselle 4 tähteä ja mun mielestä erityisesti tämä kirjan lopetus oli aika kiinnostava ja sellainen sydäntä tykyttävä. 3. kirja, jonka mä Claire McIntoshilla luin, oli Annoin sinun mennä. Mä annoin tälle kirjalle 4 tähteä. Pääasiassa sen takia, että kun mä lopetin tämän kirjan, niin mä istuin sohvalla ja huusin kaikkea sitä mun turhautumista, mitä se tarina musta aiheutti. Eli tää oli tosi tosi tunteita herättävä teos. Se teos alkaa sillä, että pienen pojan yli ajetaan autolla, poika kuolee siihen ja sitten tämä yliajaja pakenee paikalta. Ja sitten poliisi koittaa selvittää, että mitä tässä tilanteessa on oikein tapahtunut. Suosittelen ehdottomasti. Musta olisi ihan hirveän kiva kuulla, että onko joku muu lukenut tai kuunnellut tämän kirjan. Ja olisi ihan kuulla, että mitä te tykkäätte tästä loppuratkaisusta, mitä tästä kirjassa on. Mä kuuntelin Enni Mustoselta 3 äänikirjaa. Mä oon kuunnellut aika lailla koko Enni Mustosen tuotannon läpi. Ja viime kuussa mä lopetin hänen sarjansa Järjen ja tunteen tarinoita. Mä kuuntelin sen 4. osan, jonka nimi on Sidotut. Mä annoin sille 4 tähteä. Järjen ja tunteen tarinoita sarja kertoo 1800-1900
luvun vaihteen Suomesta ja pororisnaisista ja työläisnaisista. Ja tässä saaressa seurataan heidän elämäänsä erilaisten historiallisten tapahtumien kautta. Ja mä tykkään Ennimustasen tarinassa ihan hirveästi siitä, että se antaa sellaisen tosi ajankohtaisen kuvan siitä maailmasta, mitä silloin on eletty. Mä en itse hirveästi ole ollut tietoinen, että millaista elämää esimerkiksi maailmansotien aikaan tai kansalaissodan aikaa on ollut. Ja musta tuntuu, että mä oon Ennimustasen kautta oppinut tosi paljon ihan Suomen omasta historiasta. Mä ehdin aloittaa Ennimustaselta Koskivuori-sarjan. Mä ehdin lukea 2 ekaa kirjaa siitä sarjasta. Verenpisara ikkunalla ja Ruiskukkaseppele. Mä annan niille molemmille 4 tähteä. Tää Koskivuori-sarja kertoo Koskivuori-nimisen kartanon elämästä. Molemmissa kirjoissa on aina joku porvarillinen naispäähenkilö ja sitten työväenluokan naispäähenkilö. Ekassa kirjassa tässä Verenpesara ikkunalla teoksessa käsitellään vuotta 1918 ja siinä käydään läpi sitä, että miten kansalaissota on vaikuttanut tällaisen pienen tiiviin pihapiirin elämään, kun palvelusväki on ollut toisella puolella ja sitten taas kartanväki on ollut eri puolella. Tämä seuraava kirja, Ruiskukkaseppele, hyppää ajassa 10 vuotta eteenpäin ja päähenkilöinä on sitten nuorempi sukupolvi. Kirjassa käsitellään esimerkiksi Lapuan liikettä ja sitä, että miten edelleenkin näiden eri yhteiskuntaluokkien välinen kuilu vaivaa kaikkien elämää ja miten se näiden ihmisten elämään vaikuttaa. Ehdoton suositus Enni Mustaselle. Hänen kirjassaan periaatteessa on aika paljon samoja teemoja käymään sitä naisen asemaa läpi sen ajan yhteiskunnassa ja ylipäänsä niitä historiallisia tapahtumia läpi. Mutta siinä vaiheessa, jos et tiedä niistä tapahtumista tai siitä ajankuvasta kauheasti, niin ehdottomasti suosittelen. Minä ainakin olen oppinut ihan hirveästi. Seuraavana mieluin Risto Isomäen kirjan 5 meren kansa. Olen aiemminkin Risto Isomäeltä lukenut kirjaa ja olin tosi innostunut tästä kirjasta, enkä kyllä pettynyt. Tämä 5 meren kansa on vähän sellainen jännästi muotoiltu teos. Se on vähän niin kuin novelleista koostettu romaani. Teoksessa on useita eri tarinoita, jotka ei liity toisiinsa, koska näiden tapahtumien välillä on jopa 10 000 vuotta eroa. Eli ei voi mitenkään olla samoja hahmoja tai samoja sukuja näissä tarinoissa mukana. Mutta tässä käydään niin kuin läpi Suomen esihistoriallisen ajan yhteiskunnan kehitystä ja sitä, että millaista elämä on ollut jääkauden jälkeen ja miten ne ihmiset on tullut toimeen, millaisia elinkeinoja on ollut, miten se yhteiskunta on rakentunut, millaisia uskomuksia heillä on siihen aikaan ollut. Mä oon itse tosi kiinnostunut vanhoista pagaanauskonnoista ja tässä kirjassa kyllä tuli niiden näkymistä siinä yhteiskunnassa tosi paljon esille. Mä annoin tälle kirjalle 4 tähteä ja suosittelen ihan ehdottomasti. Viimeisenä kirjana mä luin helmikuussa Mackenzie Lean The Gentleman's Guide to Eisenwurger. Tää kirja kertoo sellaista nuoresta lordinpojasta, jolla on vuosi aikaa matkustaa Euroopassa parhaan ystävänsä kanssa ennen kuin tämä paras ystävä lähtee lakikouluun Hollantiin ja ennen kuin tämä päähenkilö joutuu ottamaan enemmän vastuuta oman isänsä työhommissa. Heidän mukaansa lähtee tämän päähenkilön pikkusisko ja he matkaa tuonne Etelä-Eurooppaan. Ja tässä tarinassa on hirveästi mukana erilaisia seikkailuja, huumoria. Tämä on sellainen niin kuin historiallinen romaani nuorille. Ja tässä yhtenä kantavana teemana on päähenkilön ja hänen parhaan ystävänsä välinen rakkaustarina. Tämä oli kyllä ihan viihdyttävä seurata. Oli tosi mukava lukea sateenkaariaihetta nuorten kirjoissa. Lisäksi mä tykkäsin tässä kirjasta tämän päähenkilön pikkusiskosta, joka oli tosi edistyksellinen aikaansa nähden. Siihen aikaan tämä kirja tapahtuu 1700-luvulla. Naiset ei oikeastaan saa tehdä minkäänlaisia töitä. Ja tämä pikkusisko haluaisi ihan kauheasti tehdä elämällään jotakin. En spoilaa sen enempää, mutta tämä oli ihan huippukirja. Suosittelen ehdottomasti. Jos olet lukenut mitään näistä kirjoista ja sulla on jotain ajatuksia niissä, niin jätä ihmeessä kommentti tonne alas. Musta olisi ihan hirveän kiva keskustella näistä kirjoista muidenkin kanssa. Kiva, kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa. Moikka!